Hyvät katsojat, olette lämpimästi jälleen tervetulleita pulssin pariin. Aina vähän tunnustellaan niitä sydänääniä ja, ja pulssin tiheyttä, missä tässä maassa eletään, erityisesti näiden syvempien arvojen osalta. Tänään meillä on aihe, joka päällisin puolin ei tunnu liittyvän ehkä kuitenkaan arvoihin, mutta on sitä aika paljon. Ja puhumme tänään joulukeräyksistä. Suomi on tämmöinen auttamisen maa. Me puhutaan paljon kolmannesta sektorista ja siitä, että kuinka paljon talkoa työtä tässä maassa on tehty ja mitä on saatu aikaan yhdessä rakentamalla ja, ja palkattomalla työllä. Ja, ja tosiaan, niin kuin sanoin, puhutaan kolmannesta sektorista. Ja yksi semmoinen kasautuma tämmöiseen avustamiseen keskittyy tähän joulun alusaikaan. Lukematon määrä erilaisia joulukeräyksiä on meneillään. Ja välillä ehkä nousi jopa se kysymys mieleen, että, miksi, miksi, juuri joulun aikana ja, ja mitä nämä keräykset oikein ovat, mihin niillä pyritään. Ja minulla on täällä studiossa kaksi vierasta, jotka ovat asiantuntijoita tässä asiassa. Markku Tenhunen, joka edustaa Krististä radio- ja tv Asemaa irr jolla myöskin on nyt jo kuudes vai seitsemäs ohjelma, oikeastaan, joulukeräys. Oikeastaan kymmenes Kymmenes joulukeräys, kyllä. Oh, joo, hyvä. Ja sitten Kirsi Myllyniemi, joka on lähetysyhdistys Kylvä ja yksi luterilaisen kirkon lähetysjärjestöjä, niin, niin, niin teillä on myöskin joulukeräys, mutta teillä ei ole ollut ihan tämmöisiä perinteisiä kovin montaa. Itse asiassa en osaa sanoa, kuinka kauan meillä on joulukeräyksiä ollut, mutta esimerkiksi tänä vuonna me emme kerää johonkin pieniin kohteisiin, vaan keräämme ihan koko sille työlle, että voimme mennä kaikkeen maailmaan viemään evankeliumia ja auttamaan ihmisiä. Niin, että te ette ole niin tarkentaneet, että kun joku keräys sanoo, että tällä rahalla saat vuohen, niin teillä ei ole nyt vuohta. Sitten myytävänä, teillä on nimenomaan se koko työn laajuus siinä tarjolla. Kyllä meidän työssämme vuohiakin liikkuu, mutta niitä säästöryhmäläiset keräävät itse rahaa itselleen ja hankkivat itse vuohia, että meidän työmme on vähän monimutkaisempaa. Hei, kun te olette tämmöisissä järjestöissä mukana niin, niin ja seuraatte varmaan vähän kenttää muutenkin, niin miksi? Miksi juuri joulun aikaan tuntuu olevan tämmöinen keräysten suma? No kyllä mä uskon, että tämä joulun aika on valittu useimmissa järjestöissä juuri siksi, että siihen liittyy pitkä antamisen perinne. Sehän lähtee oikeastaan, jos kristillistä elämänkatsomusta katsomme, niin jo sieltä Betlehemin seimeltä. Sinne tuotiin lahjoja Jeesus-lapselle, ja mä uskon, että ainakin kristillisissä järjestöissä niin tämä ajatus on taustalla antamisesta juuri näin ajateltuna. Toki myöskin muut järjestöt ö, ovat sitten heränneet tähän samaan, samaan ajatukseen, ja on varmasti niin, että tämmöisessä modernissa yhteiskunnassa halutaan kaiken tämän kiireen ja nopeatemposen elämän vuoksi niin hiljentyä adventtiaikaan ja ajatella, perinteisiä arvoja ja ehkä silloin, silloin tulee sitten mieleen myöskin se, että mä voin antaa omastani. Ja, mm. ja mä uskon, että nämä eri keräykset myös palvelee toisiansa, eli se mm. ajankohtaistuu tämä antamisen, antamisen idea eri, eri muodoissaan juuri joulun alla. Tosin tietysti sitten ihan varanhankinta-ammattilaiset, kansainväliset sellaiset ovat sitä mieltä, että myöskin – Kesäloma-aika voi olla hyvää mm -hmm, mm -hmm. aikaa, koska ihmisillä on aikaa lukea viestejä ja perehtyä mm -hmm. kohteisiin. Mutta joulu on jostakin syystä ehkä se kuitenkin useimmin hyödynnetty ajankohta kalenterissamme. Voisko, voisiko siihen liittyä myöskin semmoista ajatusta? Ja tuossa sinua kuunnellessa tuli mieleen, että, että kun, kun joulu on tämmöistä lahjojen antamisen aikaa, niin me kohta semmoisessa maassa, jossa, jossa ihmisillä on kaikkea mahdollista. Niin, niin, niin kun ajatus liikkuu vähän siihen suuntaan, että mulla on jo nyt kaikkea. Mutta mut ehkä voisinkin antamalla jollekin semmoiselle, jolla ei ole jotakin, niin hankkia sitä joulumieltä. Mä ajattelen, että paitsi että mulla on kaikkea, niin mun kavereillakin on melkein kaikilla kaikkea. Ja siitäpä tuleekin se, että usein ihmisille tulee tarve antaa jollekin tuntemattomalle ja sellaiselle, jolla ei ole niin paljon kuin meillä. Kirsi, teidän järjestöllä kuitenkin on tuonut myöskin mukana, niin, niin, tähän antamiseen liittyy myöskin, liittyykö siihen vastalahja? No oikeastaan nämä mä toin sitä varten, että mä kertoisin, että jos joku haluaa antaa jotain konkreettista, Joo. niin kylväjä, kylväjä on oikeastaan sellaista osittain, että me tuomme työmahdollisuuksia siellä missä me ollaan, niin ihmisille. Okay. ja Yksi niistä mahdollisuuksista on se, että naisille tarjotaan näitä, mm -hmm. näitä äh, työpaikkoja. Nämä on keskiasiasta nämä hienon hienot käsityöt. Nämä on käsin tehtyjä. Aivan. Aivan ohuesta langasta, pienellä neulalla käsin tehty ei uskoisi mielestäni. No ei. Ja, ei. ja voi vielä kuvitella, että jonkun öljylampun valossa tehty. Tämä hyvin perinteisen näköinen pöytäliina mm. suomalaisen silmissä. Tämä on tehty Bangladesissa. Olen mm. itse ollut katsomassa, kun naiset näitä mm. tekevät. Mm -hmm. Siellä on aika paljon näitä työmahdollisuuksia. Eli onko nämä nyt siis semmoisia, jotka, mä palaan vielä siihen, että, siis, että kun on se joulukeräys, niin liittyykö nämä jotenkin siihen, vai, vai sitten, että, että ihmiset voi tämmöisiä hankkia ja sillä lailla tukea sitä työtä? Tämä liittyy nyt vaan siihen, että Joo. ihmiset voivat, jos haluavat, joululahjaksi antaa jotain, Joo. ehkä käyttöesinnettäkin. Aivan. Nämä nämä mongolialaiset töppöset, ne on ollut kovin suosittuja no, sen tähden, että... Ei mä Anteeksi, jos kun... pitänyt mä tuoda niin Joo. <laughs> <isommat laughs> Hyvä. Markku, miten irr joulukeräys, mihin se suuntautuu tänä vuonna? No meillä perinteisesti tämän kymmenennen keräyksenkin myötä suunnataan pääsääntöisesti tämä apu Venäjän lapsivangeille. Voitaisiin sanoa myöskin näin, että laitoksissa asuville lapsille, jotka ovat jonkun pienen rikoksen vuoksi joutuneet kaltereiden sisälle. Venäjällä näitä on valtava määrä. sen lisäksi tietysti sitten katulapset, jotka asuvat suurkaupunkien viemäreissä, ja, ja tosi huonoissa oloissa, niin pyritään heitä auttamaan. Meillä oikeastaan on lähdetty siitä, että koska meillä missiopuolella Venäjä on se päämissioalue, jo, sillä on jo pitkä historia, PRTVn työssä, niin, niin, se on se pääalue, johon avustus jaetaan. Mutta sen rinnalla sitten eri vuosina, niin kuin tänäkin vuonna, on myös muita kohteita. Mm. Ja meillä on nyt uutena kohteena Burundi, joka on Afrikan maa. Ja meidän puheenjohtaja Kenneth Grönruus, joka on seurakuntaneuvos ja hänellä on hyvät verkostot liikkeen kautta Burundissa, niin hänen toimestaan sitten saimme valituksi tuon kohteen tänä vuonna lisäksi. Ja, ja sen, sen, lisäksi meillä on kaupunkimissioiden kautta hyvin usein tulee näitä kysymyksiä avustuskohteista. Ja mehän teimme Nepalissa alkuvuodesta mittavan kaupunkimission ja nyt tänä vuonna autamme siellä lapsia ja myöskin Intiassa. Ja tämä apu toteutetaan vähän samalla periaatteella kuin kylväjät, eli, eli pyritään työllistämään paikallisia ihmisiä. No. Esimerkiksi Venäjällä me teemme no. sillä tavalla, että kun ostamme vangeille vaatepaketin, niin se ostetaan sieltä naisten vankilasta, neulomosta, suoraan paikan päältä se asukokonaisuus, koska siellä vankilassahan ei voida käyttää meidän lähettäviä teepaitoja eikä sortseja eikä mitään tällaisia töppösiä, vaan nyt täytyy olla tämän vankilan dresscodin mukaisia tuotteita, niin ne neulotaan siellä naisten vankilassa, ja se lahja viedään sitten pojille niihin laitoksiin, jossa he asuvat. Samoin myöskin sitten elintarvikkeet, ne ostetaan ihan paikan päältä ja myös hygienatuotteet. Eli se, tavallaan niin kuin näillä, näillä täällä hankituilla varoilla autetaan sitä olemassa olevaa yhteisöä vähän laajemminkin kuin vain, että Kyllä. lyödään sekki käteen ja sanoo, että tehkää mitä haluatte, vaan että se, se kiertää niin kuin vähän eri kautta se, se apu sitten just työllistymiseen ja muuten kautta. Miten, miten tuota, no, niin tässä jotenkin tulee nyt ilmi se, että, että te avun kohteet valitsette totta kai niin lähellä teidän työtänne olevista maista ja, ja, ja työaloista. Tämä lienee se semmoinen yleinen periaate avun kohteeksi, että, että se hankitaan jostakin, joka on itsellekin tuttua, niin kuin teille. Kyllä ja ainakin on niin pieni järjestö, että meidän Täytyy hankkia sieltä, missä me itse olemme. Muuten emme voisi edes oikeastaan katsoa sitä, että miten ne avut menevät oikeasti perille ja menevätkö ne oikeille ihmisille. Meidän kohdemaissamme on aika lailla kuitenkin haasteita tässä suhteessa. Mm -hmm. On muuten tehty ihan samaan tapaan kuin mitä sinä kuvasit, niin kun vuonna 2010 Mongoliassa oli oikein ankara talvi ja sinne ei oikein mennä avustusta saada perillekään. Niin hankimme elintarvikkeita ja, ja huopia ja vaatteita, kaikkea sitä mitä tarvittiin, niin siitä lähialueelta. Mm -hmm. Ja, ja sitten toimitimme sitä avustusta meidän työntekijöiden valvonnassa ja avulla sinne lähiympäristöihin. Keräyksiin liittyen, kun niitä on niin lukematon määrä, niin on kaksi semmoista aina semmoista peruskysymystä. Ensimmäinen on se, että kuinka paljon te keräystä järjestävinä tahoina sitten keräätte niin kuin itsellenne näitä, näitä rahoja? Eli, eli siis aina tämä peruskysymys, että, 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 että vain osa siitä sitten menee, että tämä onkin itse asiassa keräys, joka kohdistuu teidän omaan järjestöön. Mitä te tämmöiseen väitteeseen vastaatte? No ainakin kylväjän kohdalta voin sanoa sen, että silloin kun me keräsimme tähän Mongolian sud keräykseen niin kaikki rahat menivät Mongoliaan. Me emme ottaneet keräyskustannuksia ollenkaan siitä päältä. Ja ja nyt tällä kertaa me keräämme ihan avoimesti kylväjän työlle. Meidän suurin suurin menoerä on kuitenkin se, että me pystymme lähettämään ihmisiä kun mm -hmm. kylväjän lähetystyöntekijöitä lähettävän järjestö, että me pystymme lähettämään avustustyöntekijöitä ja lähetystyöntekijöitä maailmalle ja että me pystymme pitämään heidät siellä. Ja tässä kirkollisessa tilanteessa siihen on tullut vielä uusia haasteita, hmm. että me todella olemme kiitollisia siitä avusta, mitä saamme. Mites Markku, teillä mä suhde ja, ja, ja se, että se kerätty tuki suuntautuu kohteeseen? Niin kyllä mä uskon, että, että ensin puhun vähän yleisemmin yleensä ja. keräyksistä, niin varmasti jokainen järjestö joutuu ensinnäkin noudattamaan keräysluvan antamia ohjeita, eli lahjoittajan tahtohan on se ohjaava. Ja siitähän on olemassa hyvät ohjeistukset myöskin, millä tavoin keräyksen kulut pitää hoitaa ja millä tasolla ne pitäisivät olla. Eli mä uskon, että suomalaisessa tämmöisessä rehellisessä keräyskulttuurissa niin pyritään siihen, että kulujen osuus, hallinnollisten kulujen ja keräyskulujen osuus pidetään niin pienenä kuin mahdollista. Mutta on selvää, että jos, jos keräys on on luonteeltaan sellainen, että siihen tarvitaan esimerkiksi mediaa tai painotuotteita mm. tai jotain muita välineitä, jotta se voidaan ylipäänsä toteuttaa, niin onhan siinä ilman muuta ne kulut vähennettävä päältä. Ja se sitten loppujen lopuksi hyvin pitkälle riippuu sen keräyksen tiedotuksen onnistumisesta ja annetuista lahjoituksista, millä tavalla se lopputulema tiliytyy. Mutta mä uskosin näin, että useimmissa järjestöissä se jää tuollaiseen 20-40 prosenttiin mm. se kulu, mikä, mikä siitä vähenee. Mm -hmm. Ja sitten tietysti on myöskin tällaisia suuria äh, keräysorganisaatioita, voidaan nyt sanoa vaikka Punainen Risti tai Unicef tai, mm. tai muita vastaavia, niin heillähän myöskin käsittääkseni on, on sellainen käytäntö, että osa, Esimerkiksi tsunamin yhteydessä, kun 2004 oli tsunamin, niin hmm. rahastoitiin näistä avustuksista. Aivan, ja sitä ei välittömästi käyt... sitten lähetetään sitä Ja teemme. siitähän käytiin myöskin keskustelua, että onko se oikein vai väärin. Mutta minusta heidän johtajansa hyvin sen toi esille, että miten, miten sillä rahalla voidaan pidempi jakso sitten auttaa, kun se sijoitetaan koulutukseen ja tämän tyyppisiin asioihin rahastoista käsin. Hmm. Eli se tavallaan kasvaa se potti sitä hmm. kautta. Meillä IRTVllä... Kyllä, pyritään siihen, että se kerätty vara niin kokonaisena kuin mahdollista saadaan sinne, sinne kohteeseen. Ja tehdään se aivan samoin kuin teilläkin sellaisten tahojen kanssa, joihin me voimme luottaa, hmm. jotka me tunnemme. Esimerkiksi niin kuin Venäjän vankiloissa niin me teemme sen kirkkojen ja seurakuntien kanssa yhteistyössä. Hmm. Nimenomaan siksi, että haluamme välttyä korruptiolta rahan väärinkäytöltä ja niin edespäin. Niin, ja tämä nimittäin oli se mun toinen kysymykseni, eli siis ensin kysytään, että, tai, tai epäilään, että sitä kerätään vain niin omalle yhteisölle, ja toinen on sitten, että menehän se apu varmasti perille. Niin, niin millä tavalla esimerkiksi teillä kylveessä tämä, tämä kontrolloidaan ja seurataan? Tämä tuottaa tiettyjä haasteita, ja silloin 2010... Kun siellä Mongoliassa oli tämä ankara talvi, se tarkoitti sitä, että siellä oli paljon lunta. Ja Joo. maassa, jossa yleensä ei saada ainakaan kovin paljon lunta, mm -hmm. niin siellä ei... Eikö Mongoliassa saada lunta? Siellä on kylmä, mutta siellä ei saada lunta. Ai, mä olen ja... aina, että Mongoliassa on myöskin lunta. No, no hyvä. Si sinä talvena oli paljon ja se tarkoitti sitä, että autoilla esimerkiksi oli vaikea päästä eteenpäin. Ja... Ja silloin myöskään toimittajat eivät pääse eteenpäin ja ne mahdolliset muut viestijät ja meidän työntekijämme, jotka siellä välittivät sitä apua, niin he joutuivat kaksinkertaiseen paineeseen, koska mm. heidän piti paitsi tehdä ehkä sitä omaa työtä, mitä varten heidät on alun perin sinne lähetetty, niin sitten myös avustustyötä ja sitten vielä tiedottaa siitä avustustyöstä. Eli teillä, teillä on niin kuin ihan periaatteena se, että, että se, sen avustuksen perillemenemisen tiedottaminen on oleellinen osa koko tätä avustustoimintaa. No ainakin itse olen siitä lähtenyt, että näin on. Ja tämä tuottaa haastetta jossain muualla. Nyt, nyt keskustelimme siitä, että e, keräisimmekö Etiopian nälän nälänhädän aivan. vuoksi joulukeräystä ja ja itse sanoin, että meillä on hyvin vaikea kerätä, kun meillä on yksi työntekijä tällä hetkellä Etiopiassa, muut meidän Itä-Afrikan työntekijä me ovat toisaalla. Ja, ja, ja sitten tämä henkilö on alueella, jossa ei ole kuin rajoitetusti sähköä, ja josta on hyvin vaikea päästä internettiin. Ja se tarkoittaa sitä, että jos me haluamme tiedottaa sitä meidän avustustyöstämme, mm. niin meidän pitäisi lähettää sinne tiedottaja. Niinpä. Ja se ei ole kovin järkevää, joten me Kylväjässä ehdotimme, mm -hmm. että ihmiset eh, lahjoittavat suurempien järjestöjen kautta, jotka, joilla on valmiit keräys, mm. tämmöiset eh, katastrofikeräysorganisaatiot. Onko teillä Mark Ieren myöskin tämä osana? joka kuuluu tähän koko ajatteluun, että, että, siitä avun perille menosta sitten informoidaan. Kyllä ilman muuta. Siis se vaaditaan, jos, jos ajattelemme Venäjän lapsivankikohteita, niin myöskin siellä vaaditaan jo se, että kun se avustus viedään sinne, niin siitä tehdään luettelo vankilaviranomaisen kanssa ja, ja, ja kun se luovutetaan, se avustus, niin siellä on viranomaiset paikalla ja myöskin kirkoedustajat, IRTV-edustajat, niin että me saamme nähdä sen konkreettisesti, että apu on, on toimitettu perille. Mutta myöskin sitten lahjan antajille pyrimme oman julkaisumme Itäporttilehden kautta kertomaan ja websivuilla, radio-ohjelmissa, televisio-ohjelmissa toteutuneesta keräyksestä. Että kyllä, kyllä se on erittäin tärkeää tietysti, että tämä sykli on. on, on alusta pitää niin suljettu, että vetomus, lahjoitus, kiitos ja raportointi, kyllä se täytyy olla tämä, kunnossa no. tänä päivänä. Mä haluaisin sanoa näin, että tämä Joulun suojelushenkilö, joka meillä nyt on tuotteena, tämä ei ole ollenkaan niin söötti kuin tossut, no. mutta tämä tulee Suomen talouksiin, 2,3 miljoonaa kotitalouteen ja tämän kautta sitten tuetaan tosiaan näitä neljä eri kohdetta tänä vuonna. Ja tähän liittyy myöskin tämä raportointi. Jaa. Ja tässä on pyritty tekemään tämä avustaminen helpoksi sillä tavoin, että esimerkiksi Purundissa niin kympillä, sanotaan, on 5 euroa sä saat siihen malariarokotteen ja toisella vitosella hyttysverkon. Ja se on uskomatonta, miten pienellä rahalla suomalainen voi pelastaa mm. ihmishengen. Mm. Mutta valitettavasti nämä uutiset, jotka nyt täällä Euroopassa ovat ajankohtaisen, on nämä Euroopan talousongelmat, Kreikka. Espanja, Italia ja niin edespäin. Ne ovat tärkeitä asioita. Mutta, mutta sitten nämä pienet tummaihoiset ihmiset, jotka kuolevat pieneen hyttysen puremaan, niin ei se kiinnosta. Tähän itse asiassa otit esille tämmöisen asian, joka näihin keräyksiin usein liittyy. Tuntuu siltä, että mahdollisimman konkreettinen lähdimme Kirsi sun kanssa tästä vuohesta liikkeelle ja nyt ollaan hyttysverkoissa, että siis joku tämmöinen erittäin selkeästi rajattu on se, Esimerkiksi asia, mikä se onkaan, maksaa näin paljon, niin, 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 koululainen käy koko vuoden koulua tai jota. Onko niin, että meidän ajattelumme on kovin konkreettista, että se semmoinen niin kuin, Ideologinen peruste ei tavallaan aina pure, pitää olla joku konkreettisempi. Ilmeisesti näin on. Ja tämä on melkoinen haaste ainakin kylväjän työllä, koska me todellakin lähetämme lähinnä mm. asiantuntijoita. Me emme sillä lailla vie sinne jotain, jotain avustusesineitä normaalisti. Ja on vähän vaikea pilkkoa joskus niitä. Meidän, tai sitä meidän työtämme tällaiseksi, että palkkaapa evankelista kuukaudeksi. Mm. Sitten minun mielestäni pitää olla näyttää, että kuka se evankelista on, joka tällä rahalla palkattiin kuukaudeksi. Mites Marku, teillä tätä konkreettia, onko se myöskin sellainen, joka niin osoittaa sen, sen voimansa? Vois sen? Niin, jos ajatellaan ihan koko tämän IRTV-medialaitosjärjestön organisaation toimintaa, niin, niin siinä tullaan nimenomaan siihen, että koska tähän koko talo perustuu vapaaehtoisiin lahjoituksiin, tämä ei saa valtionapua eikä EU-rahoitusta eikä mitään muutakaan. Eli, eli oikeastaan koko toiminta mahdollistaa lahjoituksella. Niin se perustuu nimenomaan tähän avoimuuteen ja läpinäkyvyyteen, niin että lahjoittaja tietää, että tässä talossa on työntekijöitä, niitä on ulkomailla, ihan niin kuin kylväjilläkin. Ja totta kai he saavat palkkansa, mutta heitä lahjoittajat käsittelevät lähetystyöntekijöinä, medialähetystyöntekijöinä ja tukevat, tukevat sillä tavoin varoillaan tätä organisaatiota. Sitten kun mennään näihin austuskohteisiin, niin, niin siellä tulee tämä konkretia jopa niin pitkällä joskus palautepuheluissa, että muistan eräänkin puhelun jostakin päin Suomea. Vanhempi henkilö sanoi, että minä laitoin 50 markkaa, silloin edettiin hmm. vielä markka-aikaa että meniköhän se minun 50 nyt sinne perille. Niin, niin siihen ei voinut vastata muuta kuin se, että minä en tiedä, menikö juuri se 50. 50. Mutta, <laughs> mutta jos kerrotte, mistä pankista ja millä tilillä ja millä nimellä, niin me katsomme ja niin me selvitettiin, että lahjoitus oli tullut. Ja kerroin sitten hänelle, että kyllä se perille on tullut ja tähän suureen pottiin se on ohjattu. Eli meillähän todellakin nämä kohteet on edeltä määrätty. Ja, ja meillä hallitus ja, ja tuota verkostot sitten hoitavat tämän kokonaisuuden eteenpäin. Näinhän se menee kaikissa muissakin järjestöissä. Taika aika on lähteä yksittäistä seteliä seuraamaan no niin, varmaan. <laughs> nykyisiä voisi laittaa se seurantamerkki, meni kyseessä mutta, mutta, se markka ei nyt oikein sinne, sinne Mongolia, sitä ei voi sinne lähettää. Ei semmoinen kysymys, kun tosiaan olette tällä keräyskentällä, niin Yksi asia, joka on, on pistänyt silmään, jos näin voisi sanoa, viime aikoina on se, että suomalaisessa kun on, kulttuurissa, kun on nähty tämmöisen avustamisen mahdollisuudet, niin, niin nyt esimerkiksi tämmöiset isot hankkeet, kuten vaikkapa Enäpäivä TV2, jossa on usea eri järjestö mukana, on pikkusen tullut sinne tuntu, että, että tämmöisestä hädänalaisten ihmisten auttamisesta on tullut tämmöistä viihdettä. Että pidetään että maa siellä on kaikki huippulaulajat ja, ja bändit soittaa ja kansalaa hauskaa. Ja sitten välillä katsotaan screeniltä jonkun, jonkun onnettoman ihmisen elämäntarinaa. Ja sitten kerrotaan, että on tätä voitu nyt sitten taas tällä avulla auttaa. Mutta joku tämmöinen pieni kivi kengässä hiertää tämän ajatuksen suhteen, että, että tämmöistä keräyskulttuurista tulee tämmöistä viihdettä. Öö, näettekö te tämmöisen vaaran ja, ja mitä sillä voitaisiin tehdä, että, että koko se kohde ei hukkuisi ikään kuin tämmöisen meidän sisäpiirin? Meillä on kivaa, kun me autetaan teitä ajattelun alle. No itse ainakin ajattelen niin, että väliäkö sillä nyt. Pääset apu menee perille. Kyllä, mutta kylväjä ei ole tälle viihdelinjalle oikein. Heittäytynyt, että me edelleenkin etsimme semmoisia sitoutuneita ja sellaisia ihmisiä, joille ne meidän arvot ja, ja meidän työmme olisi tärkeitä. No mä en henkilökohtaisesti kyllä näe mitään ristiriitaa siinä, että on, on, auttamisen kerran hauskaa ja tulee hyvää mieli. Se oikeastaan liittyy tähän Jeesuksenkin sanaan, että, että autoampi on antaa kuin ottaa. Eli tämmöinen ylionnellisuus ja iloisuushan voi olla, olla todellakin aika syvästi antamisen niin, kanssa. Niin olihan se siellä, että iloista antajaa Jumalan rakastaa, <laughs> Kyllä sekin no, se, löytyy. Sekin, että pitää olla iloinen sen Kyllä, että, kyllä toisaalta ymmärrän tämän nenäpäivän ja. fiiliksen, e eli tämä show mutta Toki ymmärrän myöskin sen, mitä kysyit, eli, eli tämä vakavuushan on toisaalta sitten tosiasia. Eli siellä kohdemaassa on todella syvä kärsimys monella, ja, ja voi olla sairautta ja kuolemaa ja kaiken näköistä kurjuutta. Et se kontrasti voi muodostua, jos hyvä maku pettää niin liian suureksi näissä tilanteissa, ja katsoja tai lahjoittaja voi jopa reagoida niin, että toho mä en anna. Aivan. Mä en usko tähän, mutta onneksi näin ei ole vielä käynyt, Aivan. että... Minä ainakin toivotan menestystä myöskin nenäpäiväkeräykselle ja muille keräyksille. Mm. Ja uskon, että, että jokaisella, joka profiloituu selkeästi ja, ja tulee julkisuuteen reiluilla korteilla, jos näin sanotaan, niin kyllä meillä Suomessa sitä hyvää tahtoa riittää. Ja, ja niin kuin sanalasku sanoo, niin kansan käsi on karttu. Vielä yksi kysymys. Ja se liittyy siihen, että, että te molemmat edustatte myös sellaista tahoja ja järjestöjä, nyt me puhumme joulukeräyksestä, tämmöisestä kertalahjoituksesta. Onko tämmöinen kertalahjoittaminen uhka semmoiselle ihmisten säännölliselle sitoutumiselle? Ymmärtävätkö ihmiset, että, että, minun euroni nyt auttaa vain vähän, mutta entäs jos sitoutuisinkin pitkäksi aikaa? No sepä riippuu vähän ainakin kylväjässä siitä, että ketä ne ovat ne kertalahjoittajat, että me olemme kovin onnellisia siitä, jos tulee ihmisiä, jotka vaikka kerran vuodessa lahjoittavat kylväjälle. Mutta se ei kyllä sitä meidän pottiamme yhtään kasvata, jos säännöllinen lahjoittaja lahjoittaakin vain kerran vuodessa, vaikka vähän isommankin summan. Niin kyllä tässä varmaan, jos puhutaan keräystoiminnasta, ammattimaisesta sellaisesta, niin siellähän puhutaan tästä lahjoittajan elinkaaresta Ei nyt tarkoiteta sitä, että kuinka pitkään hän elää, vaan, vaan sitä nimenomaan, että kuinka pitkään hän on mukana lahjoittajana ja, ja mihinkä se päätyy. Nouseeko se lahjoitus vai onko se laskeva luonteeltaan, vai onko se kertalahjoitus? näitä Näitähän on tutkittu näistä on kokonaisia kirjoja kirjoitettu. Mä uskon, että siihen aika paljon vaikuttaa myöskin se, miten raportoidaan, millä tavoin, millä tavoin annetaan niin kun, työkalut tähän ä, mukana oloon yleensäkin lahjoittajana ja, ja millä tavoin tämä yhteys ja yhteisöllisyys, mä oikeastaan haluaisin puhua jopa siitä, no. syntyy lahjoittajana sen kyseisen organisaation välille. Meillä ainakin IRTVllä on hyvin semmoinen kiitollinen tilanne, että mä koen, että meillä lahjoittavat ovat sitoutuneita ja ottavat kantaa ja, ja jopa tulevat hädän tullen Lisäpanoksella tietysti. mukaan, ja musta se on todella hieno juttu. Mutta se on tietysti vuosi, vuosien ja vuosikymmenien työ, että ihan tuosta vain se ei synny, vaan se täytyy rakentua pitkäjännitteisesti ja, ja luottamuksellisesti. Hyvät katsojat, me olemme tänään keskustelleet nyt erityisesti, lähdimme liikkeelle joulukeräyksistä sen tähden, että olemme tehneet tätä ohjelmaa joulun alus aikana. Tämän ohjelman varmasti viesti on se, että jokaista meitä, meitä täällä, niin kun teitä katsoja haastetaan mukaan ymmärtämään se, että, että me voimme antaa omastamme. Ja että, että sillä yhteisellä panostuksella me voidaan myöskin olla auttamassa hädänalaisia ihmisiä. Ja, ja niin kuin täällä todettiin, niin me voi tehdä se myöskin hyvällä mielellä, jopa iloisina siitä, että annamme. Että ei aina tarvitse antaa ikään kuin, sillä sellainen pakosta tai jotenkin huonolla mielellä, vaan voi olla iloinen siitä, että voi antaa, koska tietää, että sen avun vastaanottajapuolella on joku, jolle se minun antama apu voi tuoda myöskin ilon ja ehkä semmoisen uskon tulevaisuuteen hänen omassa elämässänsä. Me palaamme Pulssin kanssa jälleen uusilla aiheilla.